Everybody want to be a bodybuilder, but nobody want to lift no heavy ass weight. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Rolling like a pit stop. Yeah. Yeah. Tämän päivän kuvaustudiona toimii Audi R8. Purkka pois. Tästä. Erittäin hyvää päivää sinne ruutujen toiselle puolelle. Se on PT Vatanen täällä äänessä ja tänään vuorossa Jonnin joutuva tylsä välivideo nimeltään Snapchat Guet A. Mitä mieltä oot kannabiksesta? Sen käytöstä. Voisin vastata lyhyesti ytimekkäästi, sanokaa ei kaikille päihteille ja huumeille. Eihän niitä kenellekään voi suositella. Hyvä tällainen saliateria. Haluatko sinä kasvaa YouTubessa yhtä paljon kuin kasvat tuolla yritysbisneksessä? Kyllä mä haluaisin, että YouTubestakin voisi tulla jopa osa mun ammattia, että tästä oikeesti saisi jotain rahaakin. Moro PT, vieläkö mennä sit tuunnetta sun Audi R8? Luultavasti kyllä. Paljon sun outfit maksaa one by one? Ei mitään havaintoa. Varmaan tämänhetkinen, jos ei koruja lasketa, niin varmaan 100 €. Paras intimuisto. Voisi sanoa, että kokonaisuuntaan koko armeija ja semmoinen yhteisöllisyys ja semmoinen tietynlainen poikamainen puuhastelu, että siellä sai sitten oikeasti ryömiin metsässä ja tehdä kaikkea semmoista. Minkälainen sijoittaja sä oot? Laitatko sä rahaa osakkeisiin tai rahastoihin? No ylimääräisen rahan mä laitan mun liiketoiminnan kasvattamiseen. Mä en ikinä itse henkilökohtaisesti lähtisin jotain pikku osakkeita sijoittamaan, tai siis osakkeisiin sijoittamaan, koska mä omistan 100% omista osakkeista. Mä pystyn vaikuttamaan sen kasvamiseen, ja mä en millään sijoittamisella tee niin paljon rahaa kuin sijoittamalla omaa yritykseen. Niin olisi tyhmää laittaa kasvamaan se jollain pienellä ja maltillisella korolla, kun mä saan sen saman tuloksen tehtyä vuodessa, kun mä saisin sijoittamalla tehtyä 10 vuodessa. Tai tämmöisellä turvallisella pikkusijoittamisella, niin ehdottomasti sijoita ihan itseni ja omaa yritykseen. Kuinka monta ylinopeussakkoa on tullut hankittua? En muista, mutta jos sanon, että vaikka 5, niin emme pahasti pielä. Mikä on sun isoin kehon paino tossa uran aikana ja suositteleks mieluummin yksijakosta vai monijakosta ohjelmaa? Mun henkilökohtainen korkein elopaino on ollut 135 kiloa illalla mitattuna, mutta siis korkea aamupaino 132 muistaakseni. Ja suosittelenko yksijakosta vai monijakosta ohjelmaa, niin jos nyt pitäisi sanoa joku jakomäärä, niin mä suosittelisin kolmijakosta ohjelmaa. Mikä on paras automerkki Audi jälkeen? Ja en mä sano, että onko Audi paras, mutta sanotaanko, että mun pitäisi sanoa 2 merkkiä, mä tykkään Audista, mä tykkään Mersuista. Mitä saliyrittäjyys vaatii? Mä sanon, että yrittäjyys kun yrittäjyys vaatii intohimoa ja omaperäisyyttä, millä sä nouset muiden seasta esiin, sitä se vaatii. Ja sitten tietysti kovaa työmoraalia. Minkä ikäisenä olet käymään salilla? Mä olin silloin varmaan 16-vuotias. Semmoinen kysymys PT Vataselle, että paljon sun tatuoinnit on maksanut yhteensä? Menee vähän samaan kategoriaan, että kuinka paljon Audi kuluttaa satasella. En mä laske, aivan sama. Kauanko mies on reenannut? Joku 12 vuotta. Kuinka itkeä olet? 181 senttimetriä. Syötkö ikinä jauhelihaa? Syön jauhelihaa joskus, mutta en pääsääntöisesti. Sitä tulee laitettuun pizzan päälle tai tortilla väliin, mutta ei nykyään muuta. Onko ollut ajatuksena perustaa uusi kuntosali ja minne aiot perustaa seuraavan kuntosalin? Ehkäpä ja minne, en tiedä. Jos pitäisi valita 3 lisäravennetta, mitä käyttäisit, mitä ne olisi? Mä käyttäisin Herra Isolaattia, kreatiinia ja vaikka jotain monivitamiinivalmistetta. Luettele lisäravinteita, mitkä on sun mielestä ihan höpöpöpönpöpöitä sekä lisäravinteet, mitkä ihan oikeasti toimii. Höpö juttuihin kuuluu ehkä jotkut, tiedättekö, testboosterit, kasvuhormoniboosterit ja tommos, millä yritetään tietää, kun vaikuttaa sun hormonituotantoon. Ja toimivia lisäravinteita esimerkiksi vitamiinit, omegat, kaikki proteiinilisät, aminohapot, kreatiini, noita yleisempiä. Ne on ihan niinku ajaa asiansa, mutta ei ne koskaan korvaa kunnollista ruokavaliota. Mikä on äijän niinku haaveilu siviilielämässä, ei mikään duuni tai tällainen, vaan niinku se muu elämä. Mitä sä siellä haaveilet?
En mä tiedä. Se yrittäjyys ja kaikki, se on niin iso osa mua, niin enemmän mä haaveilen sen kautta, että se tulee kasvamaan ja se tuottaa lisää varallisuutta mulle. Mutta ehkä sit jos pitäisi sanoa jotain, niin että mä voisin jättäytyä vaikka eläkkeelle, tiettäkö 40-vuotiaana, voisin harrastella ja tehdä kaikkea kivaa ja viettää semmoista huolentonta elämää. Se voisi olla semmoinen goal. Kuinka monta kertaa sä suosittelet salitreeniä viikossa, jos ottaa huomioon optimaalisen kehittymisen ja palautumisen? Se on niin yksilöllistä. Toiset palautuu nopeammin, toiset ei palaudu niin nopeasti. Mutta jos pitäisi sanoa semmoinen niin kuin average, niin mä sanon, että 5 kertaa viikossa kehon rakennustreenaamista on semmoinen aika optimi. Ei ainakaan yhtään liian vähän, eikä kyllä liian paljonkaan. Mulla on vatsan jaksit tosi sinut kapeet. Ja se varmaan niin johtuu geeneistä ja mä kokeillut niin reenata sivuvatsoja kaikenmoisilla erilaisilla liikkeillä ja tuntuu, että se ei auta, niin onko siihen mitään semmoista pippaskonstia? Sun kehon muotoon tai sun genetiikkaan tai lihasten muotoon sä et pysty vaikuttamaan. Se on sitä mitä on. Ne voi olla vähän pienemmät tai isommat, siihen sä pystyt vaikuttamaan, mutta et sä pystyisi muokkaamaan sun lihasten jollain tavalla muotoa, niin ei ole mahdollista. Eva Tane, missä sä kävit inti? Kävin Kontiorannassa vuonna 2010. Mitä juomia suosittelet ennen salitreeniä ja mitä juomia suosittelet treenin aikana? Lisäravinteita ennen treeniä, jos väsyttää, voit käyttää jotain boosteria. Treenin aikana aika yleinen käytetty on joku BCAA, hiilihydraattisekoitus. Treenin jälkeen sitten proteiinia, eli vaikka heräisolaattia, maltodekstriiniä tai sitten ihan vaan suoraan ruokapöydän ääret. Onko sulla joku asia, minkä sä haluaisit muuttaa tällä hetkellä tai tehdä ehkä toisin? Ja minkälaisia ajatuksia sulla herättää yhteiskuvat, että miten sä koet ne, onko ne positiivinen asia vai semmoinen ehkä inhottava tai jotenkin näin? Mitä mä haluaisin muuttaa tällä hetkellä, niin vaikea kysymys. Ehkä en mitään. Tai niitä asioita, mitä mä haluan muuttaa, niin niitä mä varmaan työstän parhaillaan. Mutta en mä ehkä haluaisi, että mitkään muuttu silleen tosta vaan. Kyllä mä haluan itse vaikuttaa aina asioihin, mutta ei nyt äkkiseltään tule oikein mitään mieleen. Ja jos oikein kuulit, mitä mieltä mä oon yhteiskuvista, eli jos ihmiset tulee kysymään, että voidaanko ottaa kuva, niin se on aina kiva juttu. Mutta totta kai aina vähän tilanne huomioon ottaen. Hyvin ja hienosti aina motivoit ihmisiä siihen, että tehkää teidän unelmista ja haaveista totta, niin kauan sulla itsellä kesti, että suoma unelma pyöri tuolla pään sisällä. Ihan ensimmäinen unelma oli, että mä saan tehtyä mun harrastuksesta ammatin ja se oli PT-hommia. Niitä mä varmaan mietin ehkä tyyliin 1,5 vuotta, jonka jälkeen menin sitten kouluttauduin PT-ksi. Ja sitten oman salin perustaminen pyöri mielessä varmaan joitain vuosia ja sitten se toteutui. Eli se voi olla semmonen vuoden tai 2 mä oon aina vähän miettinyt ja funtsinut ja sit se on lähtenyt toteutumaan. Jos menet ravintolaan, niin millä kypsyydellä sä tilaat sun pihvi? Kyllä se on aina medium, mutta sit se on vähän aina, että tuleeko se mediuminen, niin se on semmonen vähän 50-50 homma. Että mä en tiedä, miten se pihvin paistaminen voi olla niin vaikeaa, kun se melkein 1/2 kerroista se on joko jäänyt ihan liian raaks, tai sit se on oikeesti kypsä. Tuli vähän kiire töihin, niin kuvataan loput tuossa salilla. Mä en oikein kattonut kelloa, mä oon jo pikkasen myöhässä. No niin, töihin selvitty. Tällä viikolla mä teen muutaman hassun respavuoron, sanoin työntekijälle, että pidähän sen välillä huilia, mekin tuu harjoittelemaan, kuinka tää homma hoidetaan pitkästä aikaa tässä Porvoon respossa. Tässä mulla on 3 tuntia aikaa vastata kysymyksiin. Tuohon jää joku 10 kysymystä, niin käydään ne tässä vielä läpi. Hei, oletko lukenut kirjan? Ja jos olet, niin tunnetko lukkosi? Olenko lukenut joku kirjan? En tiedä mistä kirjasta oli kyse, mutta jonkun kirjan varmaan joskus lukenut. Ja tunnenko lukkoni, niin kyllä 28 ikävuoden jälkeen niin tunnen omat lukkoni ja ne varmaan pitää saada joskus auki, mutta syssymmällä. Mikä on sun suunnitelma tulevaisuudessa kisoja ajatellen ja sun kissas on maailman ihani Kalevihan paras? Voimannostopuolelle en tiedä ollenkaan, tuun koskaan edes kisaamaan, se oli lähinnä tommonen vaan kokeilu nytten tuossa sivussa. Kehonrakennuksesta en tiedä vielä tai tiedän vielä vähemmän, joten en osaa sanoa. Ja Kalevi on best, mä tiedän. Mutta VT Papanen, mikset sinä käytä kunnon painonnostokenkiä tehdessäsi raskaita kyykkyharjoitteita? Kisoissakin kyykkit jossain papan vanhoissa tohveleissa. Painonnostokengät, ne on yleensä vähän korotettuja kantapäistä, muuttaa vähän asentoa. Jos sulla ei tarvetta millään tavalla muuttaa sitä asentoa, niin
kyllä mä suosin tasapohjaisia aina, että miksi käyttää varusteita, jos ei niitä tarvitse, niin... Sippeli kysymys. Mitä tekisit toisin, jos olisit nyt perustamassa yritystä? En varmaan mitään. Mulla on mennyt kaikki aika suhteellisen nappiin. Ei ole tullut mitään isompia tyhmyyksiä tehtyä, niin enpä tiedä. Mulla ei tule mitään mieleen. Kerro kolme hyvää puolta olla todella lihaksikas. Herättää miehissä kunnioitusta, naisissa kiinnostusta ja no, näyttää kaiken kaikkiaan paremmalta. Mitkä on sun lemppari domsit? Eli semmoinen lihas, mitä sun on vaikea saada kipeäksi harjoittelulla. Ja sit jos se tulee tosi kipeäksi, kunnon domsit, ja sä oot siihen erittäin tyytyväinen, niin mikä on semmoinen lemppari domsi? Lemppari domsi voisi olla sivuolkapäät. Joo, tuohon kuvennan juttu, että miksi just Audi R8, että miksi ei jonkun muun merkin vastaavaa vehjeet? Ehkä tohon kategoriaan sitten menis joku sanotaanko Lamborghini Gallardo, niin se on ehkä taas jo pykälää pidemmän, mutta siinä hintaluokka alkaa mennä sen verran korkeaksi, että en nähnyt sitä järkeväksi hankinnaksi. Audi R8 ton tyyppistä autoista, ehkä se kaikista sille edullisin. Plus, että oikeasti mä tykkään Audi R8 ulkonäöstä huomattavasti enemmän kuin samanikäisten kautta hintaluokkaista Ferrari tai Lamborghini. Että onko protskijauhet ihan turhia? Että pärjääks perusruokavaliolla vai ei? No ei missään tapauksessa turha, ei proteiini ole turhaa, mutta onko ne välttämättömiä? Ei ole. Siinä oli kysymykset tällä kertaa, kiitoksia niistä. Ja te ketkä ette seuraa mua Snapissa, niin menkähän Snapchattiin, jättikää semmoselle nimimerkille kuin PT Vatanen. Voisi sanoa, että Snapchat on somekanavista se mun pääkanava, johon tulee päivittäin päivitettyä enemmän ja vähemmän mitään mielenkiintoista. Niin näkyy siellä. Everybody wanna be a bodybuilder, but nobody wanna lift no heavy ass weight.